Olen Pia Tulimaa, toimin tässä Turun ammattikorkeakoulussa meritekniikan lehtorina. Mä olen Laura Lang-Lagerlöf ja mä olen Lang Groupin toimitusjohtaja. Lang Groupiin kuuluu varustamo Lang Ship ja sitten marinekomponentteja valmistava Lang Tech. Mun nimi on Noora Maunila, mä oon Maijer Turulla laivaprojektipäällikkönä ja oon ollut täällä nyt 14 vuotta erilaisissa tehtävissä. Nyt viimeiset 5 vuotta laivaprojektipäällikkönä ja viime kesänä luovutettiin Mindship 7, joka oli projektipäällikkönä ensimmäinen mun projekti. Saatiin onnistuneesti se luovutettua viime kesänä tosiaan. Mä oon alun alkaen valmistunut Aalto-yliopistosta laivanrakennuksen dippainssiksi ja siitä mä oon sitten lähtenyt työelämässä Saksaan. Eli Suomessa oli siinä vaiheessa vähän semmoinen hiljaisempi hetki laivanrakennuksessa ja totesin, että en ehtinyt vaihtoa siellä yliopistoaikana, niin lähdin sitten omaan vaihtoon. Sen piti kestää 1-2 vuotta, meni kuitenkin melkein 7. Ja mä olin siellä ensiksi telakalla Lyrsenillä töissä ja siellä mä hoidin tämmöisiä megajahdin niin kuin sisustus- ja kansivarustelun niin kuin huonekaluasioita. Ja siihen sitten totesin, että tämmöinen suunnittelutyö ei välttämättä sit ollut se mun niin kuin leipälaji ja totesin, että haluaisin tehdä jotain muuta ja nähdä jotain muuta. Ehkä olla enemmän myös ihmisten kanssa tekemisissä ja siitä mä päädyin sitten varustamolle, risteilyvarustamolle, TUI Cruisesille töihin ja toimin siellä sitten tämmöisen niinku hotellitekniikan niinku superintendenttinä. Port Engineer oli vissiin se mun titteli siellä virallisesti, mutta vähän niin kuin tämmöinen superintendentin rooli. Ja siellä paljon kuivatelakoita, märkätelakoita, hoidin Mindshift 3, Mindshift 4 takuasioita sit varustamon puolesta. Ja tosiaan nykyään sitten siitä lähdin sitten takaisin Suomeen ja sitten täälläkin olen nyt jo viihtynyt useita vuosia sitten tässä meritekniikan lehtorin roolissa. Ja tykkään edelleen olla tässä työssä. Tämä perheyritys Lang Ship on ollut meidän perhevarustamo jo 80-luvun alulta lähtien ja olen tavallaan kasvanut tähän perheyritykseen. Et on sit valmistumisen jälkeen, mä olen Åbo Akademista valmistunut kauppatieteiden maisteriksi, niin sen jälkeen ollut Hampurissa parissa eri paikassa töissä lyhyehkön ajan, että Laiva McLaren firma ja Laivarahoituspankki. Muuten sitten tässä perheyhtiöissä, et aina shipping-alalla. No, se onkin mielenkiintoinen tosi monen sattumuksen kautta. Mä oon valmistunut Turun yliopistosta vuonna 2011 ja silloin oli Varsinais-Suomessa aika hiljainen työtilanne ja halusin jäädä seudulle ja hain ihan eri paikkoihin töihin ja tarjoutui mahdollisuus asiantuntijapositioon testata, että miltä se tuntuu ja en ole kyllä päivääkään katunut, että on ollut tosi mielenkiintoista ihan joka päivä sen jälkeen. Mut olisin varmasti tuuriin mukana, että miten tänne päädyin. Mä itse olen harrastanut lapsesta saakka purjehdusta ja sitä kautta tietenkin se kiinnostus mereen ja veneisiin on ollut hyvin kauan mun elämässä läsnä. Mulla on ollut oikeastaan niin kuin aina uintiharrastusten, sukellusharrastusten kautta, niin se vesi on ollut mulle semmoinen luontainen elementti. Ja ehkä, että miksi sitten halusi opiskella laivoja, niin siinä ehkä sitten kun kilpapurjehti, niin nousi myöskin tämmöiset niin kuin fysiikan lait ja muut niin kuin teknisen puolen asiat esiin. Ja se kiinnosti mua huomattavan paljon ja sitten jotenkin halusi jotain niin kuin, ehkä selitystä niille. Ja sitten mun vanhemmat on myöskin ollut tällä alalla, että ehkä vähän myös semmoinen verenperintö on sitten semmoinen, mikä on ajanut mua sitten tänne suuntaan. No meillä on matala organisaatio ja mä pyrin olemaan helposti lähestyttävä toimitusjohtaja. Mä käyn usein laivoilla, haluan tutustua meidän miehistöihin ja meillä on tällä hetkellä 13 laivaa liikenteessä ja 2 uudisrakennusta tulossa tässä lähikuukausina telakalta. Seuraava itse asiassa ihan tässä näin muutaman viikon päästä luovutus. Sielläkin paljon sitten telakalla on ollut mukana rakennusvaiheessa, luovutuksen yhteydessä tietysti sitten Kiinassa
vierähtää helposti muutama viikkokin ja se on kovin vaihtelevaa, mistä mä todellakin tykkään myös. Ja sitten Lantekissä, niin siinä on ihan myyntiä. Mä käyn muissa varustamoissa sitten asiakastapaamisissa ja näin. Oppii kyllä laajasti tuntemaan alaa sitä kautta, että Lantekissä sitten tapaa paljon muitakin varustamoja. No, paljonkin ajatuksia meriteollisuuteen ja telakkaan. Et telakkateollisuus on tosi perinteinen ala, tosi paljon semmoisia niin kuin vanhoja perinteitä, mitkä on oikein hienoja sellaisia kivipaaluja siinä, minkä mukaan edelleen tehdään. Mun mielestä tässä on niin kuin paljon etuja siitä, että saa tehdä monenlaisten ihmisten kanssa töitä. Mulla on itsellä joukkueurheilutaustaa, mä oon melkein 20 vuotta pelannut jalkapalloa, mikä on niin kuin nuoresta asti se on asettanut muuhun semmoisen joukkuepelin idean tai mentaliteetin ja sitä saa todenteolla täällä kyllä toteuttaa joka päivä. Erityisesti nyt projektityössä, mutta muutenkin ylipäätään meriteollisuudessa on tosi paljon erilaisia ihmisiä, eri kansallisuuksia, oot sä mies tai nainen, eri kokemuspohjat, tosi monenlaisten ihmisten kanssa saa tehdä töitä ja se on musta tosi rikkaus. Ja sit kuitenkin, vaikka edustetaan vaikka eri yhtiöitä niin kuin alkujaan, mutta me tehdään kaikki samaa projektia ja tuntuu se tunne, että se koko joukkue kuitenkin puhaltaa yhteen hiileen. Oot sä sit tässä meriteollisuusklusterissa edustat pääkomponenttitoimittajaa tai KT-yritystä tai viranomaista tai telakalta tai mitä ikinä, niin kaikki kuitenkin niin kuin puhaltaa siihen yhteen hiileen. Se on ehkä semmoinen niin kuin, mulle semmoinen myös henkilökohtaisesti tärkeä juttu. Ja on ollut tosi hieno myös päästä itse sellaiseen rooliin, missä pystyy ehkä niitä omia vahvuuksia sieltä niin kuin nuoruudesta ja harrastusmaailmasta tuomaan siihen työelämään. Et mä näen, että siitä on tosi paljon ollut hyötyä. Sitten ehkä yksi, mikä mainitakseni, että mä arvostan tosi paljon sitä, että meillä on tosi kokeneita laivanrakentajia. Telakallakin on useita, kymmeniä sellaisia, joilla on kokemus täältä 30 tai 40 vuotta. Ja se on mulle sellainen aina se päivä, kun sä huomaat työskentelevässä jonkun kanssa, joka on ollut telakalla kauemmin töissä, kun sä oot itse elänyt, niin tulee tosi iso kunnioituksen tunne ja sellainen, ja silti me ollaan kaikki sitä samaa tärkeät työryhmää tai projektia, joilla on sama tavoite. Purjehdin edelleen, mutta nykyään tosiaan kilpapurjehdijat on niin kuin hyvin paljon mukavuuden haluisempia. Nykyään toimin ihan tämmöisen vaan sunnuntai-purjehtijana omaksi iloksi. No ainakin mä tykkään tästä kansainvälisyydestä, siitä, että saa matkustaa paljon, olla eri kansalaisuuksien kanssa tekemisissä. No, ja meri on kaunis maisema. Et meillä on harrastuksenakin perheen kanssa veneily ja veneillään sitten. No nyt itse asiassa vähän isompi veneilyprojekti menossa, että me ollaan pikkuhiljaa veneilty Välimerta kohti ja siinä matkalla sitten aina välillä poiketaan meidän omillakin rahtilaivoilla. Vene ajetaan vaan rahtilaivan kylkeen ja käydään morjastamassa laiva. Semmoinen harrastuskin meillä sitten. Tosi paljon on hyviä asioita tässä teollisuudessa. Ehkä yksi vielä se, että jokainen päivä on erilainen. Kun sä tapaat eri ihmisiä, ne asiat, vaikka periaatteessa prosessit ja projektit toistaa jollain tavalla itseään, niin mikään päivä ei ole samanlainen. Aina tulee jotain, mikä tuo jotain uutta siihen, ja se tekee tästä tosi mielenkiintoista. Mä rohkaisen ainakin kaikkia lähtemään merenkulkualalle, sekä laivalle ja maihin töihin, niin väkeä tarvitaan ja mielenkiintoinen ala tosiaankin.